Tervehdys kaikille Patrealta ja hienoa päästä projektialan ammattilaisille puhumaan meidän salkkuratkaisuista. Ja tosiaan Krista Puustelli Patrean portfolio tuotejohtamisen yksiköstä. Ja tänään puhun teille meidän kolmesta salkusta, jotka on otettu Thinking Portfolion ratkaisulla käyttöön. Ensimmäisenä tuo sisäiset kehitysprojektit, joissa johdetaan Patrian strategian mukaisten kyvykkyyksien kehittämistä. Salkkuun on viety meidän strategiset kyvykkyydet, linkitetty projektit, jotka liittyy kyvykkyyksien kehittämiseen, ja niiden kokonaiskuva ja hallinta tapahtuu tuolla sisäisessä kehitysprojektisalkussa. Toinen salkku on tuotekehityssalkku. Tämä salkku otettiin tuossa tämän vuoden alussa käyttöön, eli meidän tuotejohtamisen R&D-projektit on siellä, ja siellä myös sitten siihen liittyvä päätöksenteko on organisoitu. Kolmantena tämä Patrian tuotteet ja palvelut, eli nyt hypätään pois projektimaailmasta, eli salkku toimii myöskin hyvin tuotteiden ja palveluiden johtamisessa. Eli ollaan otettu käyttöön yksi yhteinen salkku, joka on ikkuna meidän tuotteisiin ja palveluihin, mikä on meidän elinkaari, mitä kehitystä tuotteissa ja palveluissa tapahtuu ja päätiedot niistä. Ja tämän viimeisen salkun omistaja on itse, että se on mulle tietysti henkilökohtaisesti tärkeä salkku. Kun valmistauduin tähän esitykseen, mietin tätä vastuullisuusteemaa ja näitä salkkuja ja kuinka ne linkittyy itse asiassa meidän Patrian strategisiin näihin vastuullisuustavoitteisiin ja osa-alueisiin. Täällä ylhäällä näkyy tämä vastuullisuusteemat, jotka tässä ensi vuoden aikana taas päivitetään, tehdään sidosryhmäkyselyjä ja tunnistetaan, että mitkä tässä ajan hetkessä on ne tärkeimmät vastuullisuusteemat. Ja sieltähän löytyy sitä governance-tavoitetta, hyvää hallintotapaa, avoimuutta. Sieltä löytyy taloudellista tuloksellisuutta ja myöskin ihan työhyvinvointiin liittyviä teemoja. Erityisesti näissä tavoitteissa mä näin paljonkin linkitystä meidän salkkutyökaluille. Sitähän me täällä näillä salkulla edistetään. Lisätään läpinäkyvyyttä. Me ollaan kaikissa näissä salkkuratkaisuissa valittu hyvin avoin linja, että meidän henkilöstö pääsee kaikkiin näihin tietoihin käsiksi, pääsee näkemään, mitkä on meidän strategiset kyvykkyysteemat, joita viedään eteenpäin. Katsoa, missä me ollaan päästy eteenpäin, missä meillä on vielä tekemistä ja näin poispäin. Eli ei ole vaikea löytää sitä linkitystä, ja tietysti se, että me tehdään myös sisäisesti ja sisäisessä kehityksessä järkeviä asioita, jotta myös sinne viivan alle jää entistä enemmän sitä hyvää, mitä yrityksenä pyritään tekemään. Ja myös vanhana HR-johtajan roolissa tämä työhyvinvointiteema, että meidän henkilöstöllä on fiksut, ajantasaiset, helppokäyttöiset työkalut, niin nähdään, että salkkutyökalulla myös tämä toteutuu, eli ollaan oltu hyvin tyytyväisiä ja saatu hyvää palautetta meidän henkilöstöltä näiden työkalujen käytöstä. Alkuun ihan muutama sana itsestä ja sitten muutama pakollinen kallo Patriasta ja sitten sukelletaan näihin salkkuihin. Otetaan niitä kysymyksiä sitten sinne loppuun ja toki mielelläni sparraille tämän tilaisuuden ulkopuolellakin myös näistä salkuista, jos niin haluatte. Tässä salissa on tänään tosi paljon projektialan ammattilaisia ja meillä on kaikilla vähän ehkä erilaista osaamista ja kulmaa, millä me tullaan näihin projekteihin. Ja ei ole yhtä oikeaa sapluunaa, miten sä voit onnistua projektipäällikkö tai projektityöntekijän roolissa. Itse mä oon lähtenyt hyvin vahvasti sieltä niin kuin osallistamisen kautta, fasilitoinnin kautta ja pyrkii kokoamaan itseäni fiksummat ja viisaammat asiantuntijat koolle ja tekemään projektia ja kokoontumaan yhteisen ongelman äärellä. Nämä työkalut tietysti tuo sitä ryhtiä, sitä, että syötetään sitä tietoa samalla tavalla järjestelmiä ja saadaan myös sitä tietoa sieltä ulos ja saadaan sitä tilannekuvaa. Eli molempia tarvitaan.
uran aikana mä oon monesti huomannut, että mä oon monennäköisissä rajapinnoissa ja se on musta ollut hirveän mielenkiintoista prosessien, työkalujen tai organisaatioiden välillä ja se on ollut mun paikka toimia ja viedä yrityksen niin sitä sisäistä kehittämistä eteenpäin. Pitkä työura Outokummulla ja siellä yrityksessä HR-puolta, HR-prosesseja ja nyt Patrialla sitten viimeisimpänä tämä tuoteportfolion johtamisen prosesseja, tuotteisiin liittyvää tietoa, dataa ja erilaisia prosesseja ja nämä saavutut työkalut tuo erittäin tärkeää apua nyt tähän tuotejohtamiseen ja siihen, että meillä on oikeat tuotteet ja palvelut meidän asiakkaillemme salkussa ja ne, joilla me tehdään sitä kasvua ja kannattavaa tulosta. Hyvä. Muutama sana vielä Patriasta. Suomalaisille Patria monesti yrityksenä tuttu. Monesti tulee panssariajoneuvo mieleen, mutta me ollaan paljon muutakin. Tänä päivänä paljon ohjelmistoja, järjestelmää, petosta, kehittämistä, tuotteita ja palveluita. Me ollaan teknologia-alan yritys, puolustusteollisuus, me ollaan asiakkaan myös turvallisuus, viranomaisia, tehdään johtamisjärjestelmiä, tiedustelu- ja valvontaratkaisuja. Ollaan Suomen puolustusvoimien strateginen kumppani, varmistetaan puolustusvoimien kaluston suorituskykyä ja kehitetään sitä ja huoletaan heidän kalustoon. Myöskin koulutuspalveluja ja erilaisia simulaattoriratkaisuja tehdään. Eli tarjonta on aika laajaa. Patrialla uudistettiin strategiaa muutama vuosi sitten ja tämä toimintamallimuutos on erityisesti näissä meidän salkuissa näkynyt. Se on asettanut sinne salkuihin vaatimuksia, että tarvitaan uutta toimintatapaa, uudenlaisia prosesseja näiden salkkujen ympärillä. Ja sitä työtä tässä ollaan tehty. Patria haluaa kasvaa kansainvälisesti. Tässä on vähän jalanjälkeä, missä muualla kuin Suomessa me toimitaan. Me halutaan olla vastaava strateginen kumppani myös muissa maissa ja hakea sieltä yhä enemmän jalansijaa, erityisesti Pohjoismaissa ja Euroopassa. Pari vuotta sitten asetettiin myös haastavat kasvutavoitteet. Tällä hetkellä ollaan tuolla reilu 600 miljoonan euron liikevaihdossa ja vuoteen 2025 tavoite on yli 900 miljoonaa. Ja salkkutyökalujen kautta sitten varmistellaan, kun meillä on kova kasvu menossa, että nämä sisäiset toimintatavat, tuotteiden kehittäminen ja tuotteiden hallinta myös pysyy tässä kasvussa mukana. Vielä meidän arvoista. Haluamme menestyä ja patrialaiset on tyypillisesti hyvin sitoutunutta porukkaa ja työ nähdään merkityksellisenä. Ja tietysti tänä päivänä, kun sota on Euroopassa ja valtioiden puolustusbudjetit kasvaa, niin näille meidän tuotteille on kysyntää ja työ koetaan hyvinkin merkitykselliseksi. Asiakaskeskeisyys on tärkeä ja erityisesti se näkyy tämmöisessä puolustusvoimien kumppanuudessa. Me ollaan siellä rintarinnan puolustusvoimien kanssa tekemässä ja huoltamassa heidän kalustoa ihan varuskunnissa. Ja tuotteet on hyvinkin teknologian äärilaidoilta, että siellä tehdään uusia ratkaisuja, innovatiivisia ratkaisuja, mutta se on silloin tiimityötä. Ja siellä yksilösuorituksia ei voi vaan palkita, vaan palkitaan siitä tiimityöstä. Mutta sukelletaan sitten tänne salkkujen maailmaan. Mulla on tässä esityksessä muutama kalvo näistä kaikista salkuista, vähän sitä taustaa, mikä on ollut tilanne ja se ajava voima näille salkkujen käyttöönotolle, mikä on ollut se ratkaisu. Siinä ei koskaan pelkästään se työkalu auta, vaan se toimintamalli pitää rakentaa siihen ympärille. Ja sitten muutamia ihan screenshotteja tuolta meidän työkalusta. Varmaan tuttuja niille, jotka Thinking Portfoliota on käyttänyt tai käyttää, mutta ehkä joillekin ne voi antaa myös uutta. Sisäiset kehitysprojektit, salkut, siellä on se meidän sisäinen kehittäminen.
Tämä salkku on ollut jo vuosia käytössä. Sitä laajennettiin tuossa viime vuoden aikana. Aikaisemmin fokus oli vaan näitä IT-järjestelmähankkeet. Nyt siellä on se koko muukin sisäinen kehittäminen. Et ei kyse ole vaan niinku IT-kehitysprojekteista, vaan toimintamallien prosessien kehittämisestä, jotka on projektoitu tänne salkkuun. Uusi strategia tuli pari vuotta sitten ja viime vuoden alusta otettiin uusi toimintamalli käyttöön, jossa siirryttiin tämmöisistä vahvoista bisnesyksiköistä enemmän yhteiseen tekemiseen. Keskitettiin myynti, luotiin tämä uusi portfoliotoiminto, tuotejohtamisen toiminto, josta mä tuun tänään, ja sitten myös operations-toiminta laitettiin yhteen. Ja nyt aikaisemmin, kun tekemistä ja kehittämistä oli johdettu siellä alemmilla tasoilla, niin me tarvittiin uusia työkaluja, jotka kattaa sen koko Patria-tason tekemisen. Kun me oltiin rakennettu tämä uusi toimintamalli, niin me kysyttiin itseltämme, että no niin, mitkä on ne sellaiset kyvykkyydet, joilla me varmistetaan, että nämä strategiset tavoitteet toteutuu. Sitä me lähdettiin pohtimaan ja saatiin aikaiseksi business capability map, eli tämmöinen kyvykkyyskartta. Osallistettiin laajalti ylintä ja keskijohtoa ja asiantuntijoita tähän keskusteluun, että mitkä on niitä semmoisia kyvykkyysosa-alueita, jotka meidän pitää laittaa kuntoon tai jotka on keskeisiä tämän strategian toteutumiselle. Kysyttiin myös itseltämme, että missä me ollaan edellä, missä tilanne on ihan ok, missä sitten taas on isoa gäppiä, eli tehtiin tämmöistä gäppianalyysiä. Nämä strategiset kyvykkyydet on viety meidän sisäiseen kehityssalkkuun, ja kun uusia projekteja luodaan ja niitä seurataan, niin ne on aina linkitetty siihen strategiseen fokusalueeseen tai kyvykkyyteen. Ja kun me puhutaan kyvykkyydestä, me tarkoitetaan prosesseja, toimintamalleja, työkaluja, osaamista. Eli kehittämistä voi ehkä vaatia kaikki nämä, tai sitten, että kyse on ehkä jostain uudesta työkalusta. Mutta otettiin tämmöinen laaja lähestymistapa. Haasteena meillä oli, kun meillä oli uusi organisaatio ja porukka oli intoa piukassa, lähdetään kehittämään, niin kehitystä alkoi niin kun tulla eri puolella organisaatioon, mutta tosiaan tarvittiin se koko Patria-tason tilannekuva ja näkyvyys, koska kehittämistä ei voi tehdä pelkästään bottom-up, vaan se pitää olla myös top-down koordinoitua ja ohjattua. Ja asioita kannattaa linkittää toisiinsa ja varmistaa, että tämmöiset prosessit, esimerkiksi joku vaatimusten hallinta, niin se osuu sieltä myynnistä, portfoliotoiminnosta sinne operations-tekemiseen, eli monta eri organisaation osaa ja ihmistä osallistava prosessi, jolloin on tärkeää, että näkyvyys koko sillä ketjulla ja tiimillä näkyy näihin tekemisiin. Kyvykkyyskartan jälkeen työstettiin Capability Compass-toimintamalli, joka vastasi siihen tarpeeseen, että miten me sitten sitä projektisalkkua hallitaan. Kuka vastaa mistäkin, missä tehdään minkäkin tasoiset päätökset, miten uudet projektiideat, kehitysideat nousee meidän salkkuun, missä ne hyväksytään ja missä me sanotaan, että ehkä hold your horses, että ei vielä ole tämän aika. Eli tarvittiin ihan selkeä toimintamalli, josta tuossa on nyt vähän esimerkkiä, että miten näitä kehitysprojekteja seurataan kuukausittain ja missä foorumeissa sitten päätetään minkäkin kokoiset asiat. Ja sen lisäksi sitten valjastettiin tämä salkkutyökalu tämän kehityksen tueksi. Ja kun puhuin siitä kyvykkyyskartasta, niin tässä on ihan esimerkki, tämä ei ole Patrian strateginen kyvykkyyskartta, mutta saatte vähän fiilistä, että minkä tyyppisistä asioista ollaan siinä puhuttu. Lähdettiin niin toimintoprosessikohtaisesti keskustelemaan eri organisaatioyksikön ihmisten kanssa, eli missä meidän pitää onnistua, jotta onnistutaan esimerkiksi talousasioissa tai operaatioissa tai uuden tarjonnan kehittämisessä. Ja tähän ensin kun oltiin tunnistettu nämä kyvykkyydet, niin sitten vähän väriteltiin, että missä meillä sitä gäppiä on
ja tästä lähdettiin tekemään se yhteinen priorisointi sitten eteenpäin viemiselle. Mutta tärkeä harjoitus ja hyvä pysähtyminen ennen kuin lähdetään puhumaan mistään järjestelmistä. Paljon työtä ja sitä tahtotilan muodostamista ennen kuin ruvetaan puhumaan järjestelmästä. Tässä on sitten muutama kuvakaappaus meidän Thinking Portfolio-ratkaisusta, eli siellä näkyy näitä meidän projekteja, niiden vaihetta, missä mennään, onko siellä joku jäljessä. Eli saadaan visuaalisesti helppokäyttöistä käyttökokemusta meidän ihmisille ja nähdään, missä on ongelma. Ei puhuta niistä asioista, mitkä on oikeasti ihan jees ja etenee, kuten on niin kuin suunniteltu, vaan että sitten päästään pureutumaan niihin, että no, miksi ollaan jossain vaiheessa jäljessä. Eli vahvasti liinin periaatteiden mukaisesti ollaan tässä toimittu. Ja sitten pystytään erilaisiin fokusalueisiin katsoa, että mitkä siellä niin kuin etenee, missä kohtaa meillä on projekteja, jos johonkin fokusalueeseen, jos jostain sieltä puuttuu tekemistä, niin onko sille joku perusteltu syy vai onko tarkoituksella sitten jätetty kehittämistä myöhemmälle. Eli työkalu kyllä antaa hyvän ja simppelin lähtökohdan viedä projektin salkkua eteenpäin. Mennään sitten seuraavaan R&D-projektisalkkuun. Eli täällä me hallinnoidaan Patrian tuotekehitystä. Silloin me lähdettiin tätä salkkua rakentamaan viime vuoden puolella syksyllä, niin meillä oli jotain 50 R&D-projektisalkkua ja tiedot niistä oli Exceleissä ja PowerPointeissa. Ei ollut sellaista yhteistä näkyvyyttä tuotekehitykseen ja tuotekehitysprojekteille oli paljon pieniä projekteja ja tavallaan se fokus oli ehkä hukassa, koska sitä dataa ei oikeasti ollut ja meillä oli vaikea vertailla niitä. Lähdettiin siis rakentaa tuotekehitystä. Me keskitettiin se tänne, keskitettiin tuotekehitystä tänne portfoliotoimintaan, eli lähdettiin johtamaan sitä yhdestä paikasta. Luotiin keittimalli, joka on myös toteutettu tänne meidän salkkutyökaluun. Ja sitten otettiin tämä salkkutyökalu tähän tueksi. Eli lähdettiin työstämään sitä tietoa samalla tavalla harmonisoidusti yhteen paikkaan. Tämän salkun avulla me nyt sitten johdetaan, meillä on joka kuukausi R&D-foorumi koolla, jossa tarkastellaan salkun tilannetta ja mitä se laatu on, missä on siellä ne haasteet ja ongelmat, niin pystytään fokusoimaan sit sitä sisäistä tekemistä ja resursseja oikeaan paikkaan. Tässä ihan simppeli asia, mikä myös saatiin tuolta salkusta, tämä one-pageri, jota myös hyödynnetään siellä tuotesalkkupuolella. Ei tarvitse enää tehdä erillisiä PowerPointteja, vaan kaikki tällaiset perustiedot saadaan sieltä työkalusta tulostettua ja erilaisiin sisäisiin palavereihin tai viestinnän tarkoituksiin sitten ajantasasta tietoa, mikä projekti on, mistä siinä on kyse ja näin poispäin. Ja tässä myös sitten tilannetta meidän yhdestä tuote- ja palvelulinjasta, C5-linjasta ja miten ne projektit siellä keittimallilla etenee. Pallon koko kertoo euromääräisestä suuruudesta. Hyvä. Ja sitten mennään tuonne tarjoamasalkkuun, eli Thinking Portfolion ratkaisu ei ole vain niin projektien hallintaan, taipuu myös hyvin tämmöiseen niin kuin tuotehallinnan ja tuotteistamiseen. Tuotteilla on samalla tavalla vähän kuin projekteillakin on elinkaari, tuotteita syntyy, niitä kehitetään, niitä ylläpidetään jossain vaiheessa, ne ajetaan alas ja ne arkistoidaan, vähän niin kuin projektitkin. Ja myös tässä salkun tarve oli saada sitä tuotetta yhteen paikkaan. Tämä salkku on masterdata ylätason tuotetiedolle.
Eli jokainen Patrian tuote saa tässä salkkutyökalussa uniikin ID:n, jota nyt sitten integroidaan. Tällä hetkellä M-Filesiin on integraatio olemassa, mutta tulevaisuudessa esimerkiksi CRM on tarkoitus viedä tuota tuotetietoa. Tuotetieto oli hajallaan ja tavoite, kun me perustettiin tämä portfoliotoiminto, niin oli ylipäätään saada tuotteista ja palveluista skaalautuvia. Kun me lähdetään maailman markkinoille, niin meidän täytyy olla tuotteistettuja palveluita. Kaikki ei voi olla sellaista, mitä tehdään ensimmäistä kertaa tai engineering to order -tyyppisesti, vaan meidän pitää standardoida osia tuotteesta ja tämä tarjoaa siihen sitten apua. Myöskin myynti, meillä keskitettiin myynti, niin he tarvitsivat yhden luvun periaatteella kanavan siihen, että mikä se meidän tarjoama on tänään, perustiedot meidän tuotteista ja palveluista ja niihin liittyvistä dokumenteista. M-Files-ratkaisu on meillä dokumentaatiohallintatyökalu, eli tuotteista syntyy paljon erilaista roadmapia, artikkelia, presentaatiota, eli niitä sitten täältä salkkutyökalusta linkitetään sinne M-Filesin puolelle ja myynti saa selkeästi yhden luvun periaatteella haltuun, että mitä tästä tuotteesta on nyt olemassa ja mikä mua voisi tässä myyntikeississä nyt auttaa eteenpäin. Mutta paljon oli myös prosessitekemistä. Portfoliotoiminto tosiaan perustettiin tyhjästä ja alkoi kiivas prosessien työstäminen ja toimintamallien työstäminen. Tehtiin vuosikelloa, tehtiin prosessikuvauksia, mitä tuotteistaminen on Patrialla ja sitä työtä tehdään edelleen. Nyt sitten tämä salkku otettiin viime keväänä käyttöön ja vieläkin sitä tässä koulutellaan tässä syksyllä meidän sisäisille sidosryhmille. Tässä näkymiä sitten sieltä tarjoamasalkusta, samanlaista näkymää ja one-pageria saadaan sieltä ja äärimmäisen tärkeä se kokonaiskuva, mitä me saadaan, mitä siellä salkussa tällä hetkellä on. Onko meillä riittävästi uutta tarjoamaa tulossa vai onko ne jo siellä elinkaaren loppupuolella, niin tällaiset näkymät on meille äärimmäisen hyviä, kuten myös sitten se perustieto tuotteista ja myös kuvia saadaan nätisti tuonne työkaluun. Hyvä, eli tämmöiset kolme salkkua meillä on olemassa, tarjoamasalkku ja tämä RD-salkku, ne on integroitu keskenään, eli sieltä tarjoamasalkusta nähdään, että liittyykö tuotteeseen RD-projekteja. Itse ne RD-projektit on sitten siellä toisen salkun puolella. Mutta jos kokemuksista ja opeista, jos täällä on joku miettimässä salkkutyökalujen käyttöönottoa, näin oletan, niin voin lämpimästi kyllä suositella, että oli hyvinkin ketterää tekemistä ja Fitin portfolion konsultit ja asiantuntijat on ollut äärettömän iso apu näiden arjen ja liiketoiminnan haasteiden eteenpäin viemisessä ja auttamisessa. Ja kun ei tarvinnut lähteä tyhjästä liikenteeseen, vaan että siellä oli valmiita templaatteja ja malleja, joita pystyttiin lähteä sitten työstämään. Mutta tietysti ennen niin salkkujen käyttöönottoa, niin hyvä kirkastaa mitä, miksi ja kenelle ja tehdä sitä muutos ja sidosryhmäanalyysiä ja sen pohjalta myös sitä viestintäsuunnitelmaa äärimmäisen tärkeää, että saadaan sitä porukkaa innostumaan ja osallistumaan näistä työkaluista. Kuvattiin myös, ennen kuin lähdettiin toimittajan kanssa toimimaan, niin näitä arjen use caseja, että missä data syntyy, missä sitä hyödynnetään, mikä on se foorumi, joka tätä hyödyntää. Jos työkalu jää irralliseksi, niin se ei auta, vaan se pitää olla sidottu siihen toimintamalliin. Se on ehkä se tärkeä viesti tässä. Ja osallistaminen ja tietysti viestintä ja ennakoi haasteet, se on varmaan meille kaikille projekteille ammattilaisille tuttu, että niihin pitää kiinnittää huomioon. Vielä tuosta käyttöönottoprosessista, eli meillä taisi olla näiden salkkujen käyttöönotto semmoinen muutaman kuukauden puristus,
Meillä oli varmaan 6-7 workshoppia siinä, joka toinen viikko. Ja aina seuraavaan workshoppiin oli sitten uusi järjestelmäratkaisu ja kehittyneempi versio meillä testauksessa. Eli tosiaan nähtiin koko ajan, miten se työkalu kehittyy, ja se oli erittäin hyvä näin niin kuin asiakkaan näkökulmasta, että mentiin oikeaan suuntaan, ja jos tuntui, että nyt olettekin harha askel, niin pystyttiin nopeasti palaamaan ja arvioimaan tilannetta uudestaan. Ja ehkä myös se, että less is more, että kun otetaan näitä työkaluja käyttöön, niin me valittiin tietoisesti, että pidetään skouppia aika pienenä, että ei yritä ratkaista kaikkia maailman ongelmia ja ensimmäisenä ehkä tehdä niitä integraatioita muihin työkaluihin. Ja nyt me ollaan niiden integraatiokysymysten avulla, kun me ollaan tässä puolisen vuotta työkaluja käytetty, eli askel askeleelta eteenpäin ja jokaiselle tiedolle, mitä meillä tuolla järjestelmissä on, silloin selkeä käyttötarkoitus. Mutta se on ollut erittäin arvokasta, että se strategiateemojen, fokusalueiden, kyvykkyyksien linkitys, niin me nähdään, että ollaanko oikeasti operatiivisella ja taktisella tasolla viemässä niitä eteenpäin, vai onko se joku osa-alue, mikä uupuu. Seuraavaksi me lähdetään sitä integrointia viemään eteenpäin meidän asiakkuuden hallintajärjestelmä CRM, sinne me halutaan tuotetason pipelinea, joten me viedään tuo master ID sieltä tarjoamasalkusta sinne. Tiedon täydentämisen harjoitusta, esimerkiksi NATO-kanavi menee tässä kohta Patrian tarjoamaan, me halutaan korvamerkitä, että mitä me ollaan sinne kanaviin viety. Trendiraportointia oltiin muutama viikko sitten Digiportfolion tilaisuudessa, jossa näytettiin uusia raportointitoiminnallisuuksia, niin heti otettiin siellä tämä trendiraportti käyttöön. Eli nähdään, että missä vaiheessa projektit on menossa ja kuinka monta valmistuu. Mieluummin niin kuin aloitetaan lopettaminen, kun lopetetaan aloittaminen. Eli saadaan sieltä putkesta ennen tavaraa, ensin tavaraa pihalle ja sitten vasta uusia projekteja sisään. Ja notifikaatioita ollaan myös tuossa otettu ja määritelty käyttöön. Projektien resurssointia, salkkutyökalussa meillä on tällä hetkellä ICT-resurssointia. Nyt sitten meillä on myös paljon toimitusprojekteja, niiden resurssointi on toisissa työkaluissa. Mikä on se kokonaisratkaisu, mitä asetetaan missäkin järjestelmissä, niin se on äärimmäisen tärkeä se järjestelmäkartta. Kartta piirtää, ettei samaa tietoa vähän eri kulmalla eri järjestelmiin. Sen kanssa mä painin tänä päivänä aika paljonkin, että sitä yritän viedä Patrialla eteenpäin, että saadaan se järjestelmäkartta fiksuksi. Myöskin pohdittu riskienhallinnan salkkuun. Siitä saikin tuossa edellisessä esiintymisessä hyviä ideoita, eli se olisi ehkä se seuraava salkun paikka meillä. Hyvä! Tällaisilla ajatuksilla Patrialta ja tosiaan 3 salkkua ja matka itselläni näiden salkkujen kanssa on ollut se noin vuosi, ehkä vähän vähemmänkin joidenkin salkkujen kanssa, mutta mä näen, että ollaan saatu paljon aikaa ja nopealla aikataululla ja ketterästi. Kiitos teille! Kiitos tosiaan Krista, ihan mielettömän hyvä, konkreettinen esitys. Kiva, todella. Se oli tarkoitus, joo. No ja siis kiitos myös tosi lämpimästi tästä suosittelusta, mitä annoin, että ihan oikeeta kuulla asiakkaan tuollaista palautetta täällä ja selittelen joka päivä nöyrästi kyllä töitä teemme. Että ihan niin mahtavaa tämä saavuttaa yhteistyötä. Kiitos. Hei, parille kysymykselle voisi olla aikaa. Täältä käsi nousi, jos missä mikrofoni luuraa. Odota hetki, kuuluu tuonne taaksepäin kysymys. Pasha Pahanen, Kofonen. Sä näytit sitä niitä palleroita, että oli niitä, kuinka paljon kustannukset ne projektit siellä oli. Teikö myöskin analyysi, kuinka paljon hyödyt on, mitä te odotatte? Kustannukset voi olla paljon, hyödyt voi olla pieni, ei kannata tehdä, mutta toisinpäin.
halutaan investoida, koska kustannukset on pieniä ja työryhmät isoja. Joo. Me tehtiin sinne R&D-salkkupuolelle niin tämmöinen projektien luokittelu, jossa me pisteytettiin, tai pisti olla valmis lomake, jolla me pisteytetään jokainen R&D-projekti. Siellä otetaan kantaa riskeihin ja myös niitä taloudellisiin hyötyihin, mitä ollaan tavoittelemassa. Ja muista kaikkia mitä osa-alueita siellä oli. Sieltä me saadaan niinku niitä hyötyjä, että mitkä hankkeet tuo meille hyvää ja mitkä on oikeasti niitä strategisia, mitä kannattaa viedä eteenpäin. Eli kyllä otettiin sitä huomioon, joo. Mut varsinaista esimerkiksi integraatio on siihen, että no miten siitä meni, miten se projekti meni ja mikä oli se taloudellinen toteuma ja hyöty, niin mikä ehkä näkyy näissä talousjärjestelmässä sitten jälkikäteen, niin sitä integraatio ja palautusta sitten salkkutyökalun ei ole, että sitä katsotaan sitten niin kuin talousraportoinnin työkalussa. Mutta just sitä, että pystytään niin kuin vertailemaan ja ottaa kantaa projektien eri välillä ja ehkä sitten tiputtaa semmoinen projekti, josta on sitten vähemmän hyötyä kuin toisista, niin jos tulee tiukka paikka, että pitää priorisoida ja joskus niitä vaan tulee. Ja integraatioita, mistä puhuit, että jatko-integraatioita voi olla, niin se on myös mahdollista palauttaa. Kyllä. Joo, kyllä. Tässä muita kysymyksiä, vielä yhdelle kysymykselle voisi aikaa olla. Nyt teillä on käsiä, mä voisin kysyä. No. Sun koko teema oli, että miten tehdä strategia näkyväksi, ja siellä on yksi vastuullisuuden tärkeitä asioita, on tämä läpinäkyvyys, avoimuus ja se, että ihmiset ymmärtää, että mikä se strategia on, mitä heiltä odotetaan, että ne ihmiset tekee sitten sen strategian. Niin mitälaista palautetta te saatte organisaatiossa, nyt kun te olette ruvenneet tekemään strategiaa näkyvämmäksi? Onko sinulla jotain palautteita vai mikä olisi oikein mieleen jäänyt? Miten ihmiset ottavat niitä vastaan? Ihmiset ottaa vastaan ja tekee asioita vaikka näihin työkaluihinkin ja kiinnostuu niistä, kun he ymmärtää. Kyllä niin se ennen kaikkea se viestiminen ja mikä se strategian tarkoitus on ja mitä hyvää se tuo, niin on äärimmäisen tärkeä. Et jos sitä ei tee kunnolla, niin ei sitä mikään äärimmäisen tykki työkalukaan sitten enää niin ratkaise. Ja se, että otetaan niin varhaisessa vaiheessa mukaan. Ja se, mikä on ollut myös positiivista, mistä saan itse palautetta, että hienoa, että mäkin pääsen tänne, että pääseekö mäkin tänne. Ehkä semmoinen avoimuuden lisääminen, ei ole mitään tarvetta sulkea ihmisiä pois näistä työkaluista, vaan että se on kaikille hyödyksi päästä tutkimaan, vaikka itse ei olisi sitten vastuussa sitä datan ylläpidosta. Mutta tuoda sitä lähelle, tuoda sitä osaksi arjen tekemistä ja myydä niitä hyötyjä. Kyllä niitä saa myydä. Ei se mene ensimmäisellä kerralla, mutta se on myös sitä toistoa ja toistoa, mistä varmaan kaikki me projektipäälliköt ollaan tietoisia. Että kyllä. Hyväkin asia ehkä vaatii sitä. Monta kertaa toistamista. Se on just näin. Hyvä juttu, eiköhän me kiitetä Kristaa tästä valtavasta puheenvuorosta. Ja mulla itse asiassa on datasta liiketoimintaa 10 tehokasta työkalua sulle. Kiitos. Kiitos. Ja tänne hienoa laukuus. No, yes. Kiitos ihan super paljon.